Kiinnostaako tietää, minkälaista soittajien homma on? Tutustua vähän erilaisiin paikkoihin ja ihmisiin, soittajiin ja laulajiin. Tervetuloa bändin matkaan. I believe that my heart can once more to open the door, and I know that my heart will go on. Hei, tervetuloa hei laivaan. Me ollaan menossa Hopelinjalla Viikinsaareen ja siellä olisi päivätanssi. Taas lähdettiin 8 aamulla liikenteeseen, mutta tällä kertaa se on ihan ok, kun ollaan lähestulkoon ihmismäisen tapaa päivässä. Noniin, laivamatka kuvan kauniissa tamperelaisjärvimaisemassa on sitten takana ja nyt siirrytään sitten Ilkan ja romujen kanssa, tai Ilkan ja muiden romujen kanssa tuonne tanssipaikalle ja meillä on tiettäkö oikein niinku kuljetusapua. Tuossa näkyy Kubota peräkärryinen, nyt sinne lastataan vielä ravintolan tavaroita, mutta me saadaan kamat kanssa tonne ja muistaakseni viime kesänä mä sain ihan itse ajaa tuolla sitten takaisinpäin reissuun ja ai veljet, oli hienoa, kyllä lämmitti vanhan rekkamiehen sydämen. Tää on kyllä oikeesti ihan valtava hieno homma, että saa kuljetusapua. Me ollaan kerran nimittäin Ilkan kanssa vedetty tätä hiekkarinnettä kamat tonne edessä näkyvän rakennuksen taakse ja voi kertoa, että tuli hiki. Mutta näin tää menee hienosti. Tää on oikein nätti paikka tää Viikinsaari. Tänne kyllä kantsii tulla käymään ja kattelee, että mitä kaikkea täältä löytyy. Tansseja on ja kaikennäköistä muutakin tapahtumaa. Oi, että käytiin tuossa ravintola Viikinsaaressa syömässä ja nyt tuli kyllä koko lihaa soittajillekin. Herra jestas, minkä makuiset annokset oli kyllä niin nama, että pois alta. Ja tonne me mennään kohta, tonne me mennään kohta soittelee. Ilkka siellä laittaa jo pyhäpukua päälle ja sitten alkaa. Ei huono. Morjesta taas. Ajattelin, kun on tällainen tärkeä hetki, niin että pistää vähän parempaa paitaa päälle. Niin, kun tuo Janne aina sitä sanoo, että joka kysyy, että ootko nyt nakertanut mitään? Mä en ole puhunut jätkille mitään, mutta mä kevään korvalla tein tänne meidän tontille niin rivitalon. Kyllä, kuulit aivan oikein, rivitalo. Ja sehän meni ihan hyvin ja rakennus on valmis ja siinä vaan sitten vuokralaisia odottelee ja itse asiassa siihen jo vuokralaiset tulikin omin lupineen ja nyt on sellainen tilanne, että kun kauempaa kun katso, niin isäntäpariskunta kyllä touhua tuossa, mutta lähelle kun menee, niin ei muuta kuulu talon sisältä kuin nuorison möykkää, suoraan sanoen möykkää. Ja mä en nyt tiedä, mitenkä tästä niin kuin selviäisi se tilanne, että mä saisin niin kuin vuokrasopimukset tehtyä. Eihän tässä nyt ihan ilman viitti antaa niiden asua. Ja mitä haluatte nähdä sen talon, totta kai mä näytän teille. Tää on ihan pikkuinen hetki, niin katsotaan. No niin, katsotaan mistä se löytyy. No siellähän se rivari on, tosiaan se vasemmanpuoleinen kämppä, niin siellä asukkaat on, mutta ei vuokrasopimuksesta tietoakaan. Että en osaa sanoa mitään sen kummemmin. Sitten vielä tähän lopuksi, että jos nyt jollain olisi tietoa hyvistä vuokralaisista, semmoista rehellisistä ja maksukykyisistä ja tällaisista, niin saa soittaa mulle, joo, ilman muuta. Ja haluatte numero? No totta, eihän milläs pahahan se on soittaa, että kai se pitäisi se numero antaa. Mutta en anna. Ei mulla nyt tällä kertaa sitä ollut muuta. Moro.
iltapäivän tanssit piettyy ja Viikinsaaresta lähdetään nyt sitten taas iloiselle laivamatkalle kohti Tamperetta. Mennään Alarantaan nostaa jäätelöä, kun on kesä. Niin. Oi jehena, kyllä oli taas kivaa. Noin. Pakko kertoa, ei se nyt ihan kommelluksitta mennyt kuitenkaan toi keikka, että oli tanssivaa kansaa paljon paikalla, niin totta kai hyvin tanssimusiikkia sitten. Ja minä spiikkasin nohemana poikana, että seuraavaksi vähän rumban rätkettä, että otetaan Esta Noche. Ja pelko pois, suomeksi tämä tulee, ettei tarvi olla tulkki tajutakseen. Ja kuinka ollakaan. Lähdin soittaa kuitenkin paljonko matkaa on Tähtiin laulua. Ilkka vähän aikaa pyöritteli päätä, mutta kyllä se vaan nopeasti se oivalsi, että jaha, Jolppi lähti eri kappaleeseen. Ja kun mä itse tajusin vasta puolessa välissä kappaletta, että mähän spiikkasin väärän biisiin ja soitan sitten niinku eri laulua kun sanoin, niin herran jestas, kun oli vaikea piettää pokkaan. Mutta kyllä siitä vaan selvitti. Ilkka on kyllä melkoinen matomieheksi. Se vaan luikertelee tilanteesta kuin tilanteesta. Että vaikka mä kohdellaan kuinka, niin Ilkka on mukana. Noniin. Tää jäi jumiin tämäkin vielä. Tää ei sammuta. Hitsin puhelin. Noniin. Voi Ilpo Petteri, mikä onnenpäivä. No. Ei ollut saatu sakkoja. Hyvä. Elikkä toimittiin ihan oikein. Tai sinä toimit ihan oikein. Joo, pähkäitiin, että olisiko sittenkin pitänyt niinku välillä uida satamaan ja maksaa se loppuaika ennen kuin sitten, että maksaa sen alkua. Ja joo, nämä on näitä elämää suurempia kysymyksiä. Mutta hei, nyt Toijala. Hyvältä näyttää. Kotio. Terve! Tää menee nyt kyllä taas siihen ikään kuin työn ulkopuolella osioon, vaikka kyllä työhön liittyy. Juttu on siis kielien vaihto. Tää ei niinku soi enää hyvin ja tarvii vaihtaa kielet. Ja kaikki tietää, jotka minut tuntee edes vähän, niin kuinka vastenmielistä se on mulle kielien vaihto. Tää ei ole edes vaikeeta, tää ei mene kauaa. Pakko sitten tehdä tääkin. Joo, eli mulla on tässä nyt eliksiirin kohtuullisen vahva satsi, se on 13. Tehtaan suositusten mukaan, muistaakseni ei tähän jairiin sellaista edes suositella, mutta mulla on ollut aina niin jotenkin vahva toi grippi, eli ote, että mä herkästi painan kieliä niin paljon, että se menee vähän niin kuin epikseen. Ja se ei ole hyvä. Ja ongelma on sitten taas siinä, että kun on kankeat kädet ja kankeat kielet, niin sitten sellaiset yksinkertaisetkin melodian pätkät, niin saattaa olla vähän työläitä, kun on kauheat vaiherit. Niin Matti sitten tutustutti, eli siis Ketosen Matti, joka on kans meillä soittaa kitaraa. Tällä hetkellä on vaan niin kesävapailla sitten, niin tutustutti mut tällaiseen Daddario uuteen satsiin, ja tää on niin kevyempi, tää on 12. Niin onpahan erilainen soittaja, soikin kyllä tosi erilainen, että oikein sellainen mukava ja helee, että mutta siis nyt lähtee nämä kielet tästä ja alkaa uusi elämä näiden kanssa. Tää on siis 20 vuotta ollut mulla tää kepakko. Ja monesti tuntuu, että tää on huomattavasti tutumpi ihmisille tää kitara kuin minä ikinä olen ollutkaan. Eli tää on niinku kuuluisa. Justiin tässä olisi viikko sitten, niin nuoret kaverit meinas väkisin ostaa tämän kitaran multa keikan jälkeen ja jopa niinkin, että hinta nousi jo ihan 5 tonniin, mutta no tietysti köyhänä laulajana kyllähän
hetken aikaa sitä ihan vakavissaan mietin, että olisipa se makea saada tollanen raha, että kyllähän mä nyt pärjää jollain muullakin kepakolla, mutta en minä oikeasti pärjää. Että me jäädään tämän kanssa eläkkeelle. Toivon mukaan pysytään kumpikin sellaisessa kunnossa, että voidaan sitten yhtä aikaa panna pillit pussiin. Ja olihan siinä nyt toinenkin puoli tietenkin, että jos kaverit on vähän juhlatunnelmissa, niin että jos sitä pätäkkää olisi sitten niin kuin ollut, niin se olisi saattanut kyllä seuraavana päivänä, kun juhlatunnelma laantuu, niin harmittaa, että ei herra jestas, että pistinpä 5 tonnia kitaraa ja mä en edes soita kitaraa, että voisikohan tätä kauppaa perua. Niin se oli oikeastaan se vielä isompi syy siinä, että mä kehotin nuoria miehiä menemään takaisin baaritiskille ja nauttimaan illasta ja palaavat asiaa sitten seuraavalla viikolla. Mutta ei ole tullut kyllä uutta tarjousta. Mutta ei tää siltikään lähtisi tää on mun kaveri tää kitara. Ja no niin, katso, pistää hanttiin. Tää on tämmönen kans vähän räpelystä välillä tää. Tää on ehkä se syy, minkä takia mä en niin kun aina on niin innokas tätä hommaa tekemään. Mutta täällä vissiin. Näin, kielet on pois ja nyt on sitten hyvä mahdollisuus tässä niinku putsata koppaa. Ja varsinkin kun on oikein kesä lämmintä ja kuumaa, niin kädethän hikoo ja kielet menee tukkoon paljon nopeammin ja sitten kaulaan tulee kans yhtä lailla kaikkea sellaista ylimääräistä, mitä ei siellä kaipaisi ollenkaan. Niin on hyvä sitten putsata oikein hyvin. Ja mä käytän, kun on vanha kepakko ja totta kai kun puutahan nämä osat siis on, niin puuhan elää ja puu kuluukin ja niin mä laitan yleensä aina sitruunaöljyä tänne sitten niin kuin suojaa tätä puuta. Ja tähän noin jossain kitarapajalla noin kaverit, jotka on välillä joutunut mun kitaraani huoltamaan, niin on sitä katsellut, että ei herra jestas, että jos kitara on kulunut, niin pahimmillaan se näyttää sitten tältä juuri mitä mun kitara. Mutta siis joo, se on totta. Tää on hyvin palvellut, tätä on paljon käytetty ja tää on reissannut ympäri Suomeen paljon. Ja mulla on sellainen haave, että joku päivänä tää kepakko on kuin Willie Nelsonilla, että tossa on ammottava reikä, kun se on soittanut vuosikaudet. Ja hän ei suostu ikinä vaihtaa kitaraansa muuksi. Et sillä on niinku ihan legendaarinen sitten jo se soundikin siinä, että sen pitää olla just sellainen. Ja vaikka mä nyt en varsinaisesti mikään kitaristi olekaan, niin olen ajatellut, että joo, tää on nyt sitten tää mun juttuni tässä. Ja nyt vaan sit ruvetaan laittaa näitä kieliä. Eli tää on tosiaan tää D'Addario, tämmönen vähän uudempi satsi mulle, mutta oikein kiva. Oikein kiva. Että hyvä Matti, kun tän mulle tutustuttiin. Ja olikohan se nyt sitten Steve White, kun käyttää tällaista niin kuin noista oikeista kitaristeista, tällaista systeemiä, kun joillakin on sellainen kampi,
millä ne kierittää ihan valtavat määrät tähän kieltä. Niin. Mä en ole koskaan lähtenyt siihen mukaan, vaan on tämmönen Steve Wine suosima lähestymistapa tähän. Nopeeta ja helppoa ja varsin käytännöllistä. Ja mitä mun kitaran oppimiseen, siis soittamisen oppimiseen ja huoltoon, niin mähän oon siis saanut oppini ihan noilta mun omilta työkavereilta. Kun mun ei ole koskaan pitänyt mikään kitaristi ollakaan, että siis mun intohimoni soittamisessa on ollut aina niin kuin pianon ja puhaltimien puolella. Mutta näin jälkikäteen ajateltuna on kyllä kovin kiitollinen siitä, että tuli sitten tätäkin alettua harrastamaan, varsinkin nykypäivänä. Niin aika paljon on sellaisia tilanteita, missä joutuu sitten ihan itseänsä säästämään ja mun taidot niukin naukin riittää siihen, että jotain mekkalaa saa sitten itsekseenkin aikaiseksi. Itse asiassa niitä onkin kyllä aika paljon nykyään. Mutta tosiaan tällään kun tän tekee, niin tämähän on aikaisen nopeata hommaa. Enkä mä niin voi ymmärtää sitä, että miksi se on mulle näin vastenmielistä aina edes aloittaakaan. Niin se vaan on. Niin, mulle taas tämä homma on opettanut Lehdon Tuomas. Tuomas oli pitkään meidän porukan kitaristi ja aivan älyttömän loistava kaiffari kyllä, että siis soittajana ja niin kuin ihmisenäkin, että hyvä tyyppi. Ja Tuomas sitten vinkkasi mulle tätä ja niistä vaan aina oppii uutta. Noin. Tämä Talla täällä elää. Se pitää olla tiukasti tuolla. Hyvä. Noin, tässä aletaan olla jo aika pitkällä tämän homman kanssa. Ne viimeiset kielet on sillä, että vaikka mä teen ton ikään kuin ton solmun tohon niin kuin hyvin lähelle sitä tavallaan kielen lopullista mittaa, niin näissä ruukaa vähän enempi kieputtaa sitä tonne viritystappiin ikään kuin lukoksi ja pelivaraksi sitten, että jos jotain katastrofaalista esimerkiksi keikalla sattuu, eikä ole varakieliä, mutta käytännössä katkenneen kielen käyttäminen niin ei kyllä enää onnistu. Ja harvoin se siltä kohtaa katkee, että se voisi vielä jollain muotoa tänne saada, mutta sitten taas tämä säilyttää kai paremmin vireensä, kun se on tuolla niin kuin, ikään kuin noin ohuemmat kielet useammalla kiepillä tuolla, en tiedä. Mutta näin ne on viisaammat sanonut. Viimeistä viedään. Eikä tässä niinku kauhean kauan edes mennyt tässä hommassa. Mutta jotkut asiat on vaan sellaisia vaikea aloittaa. Joo. Arsikin laitteli tuossa vähän videoa siitä, että miten hänellä on niinku vapaapäivät mennyt. Ja se on kyllä ollut aivan eri puissa kuin minä. Noin. On turhan pitkältä lenkin tänne, mutta ei se haittaa. Sellainen kampi on monen mieleen, mutta en mä ole koskaan nähnyt sitä tarpeelliseksi. Menee näinkin oikein hyvin. Noin. Niin, tämän kanssa olla tarkka, kun tuo on niinku satula on irti tuolta ylhäältä, niin ei tietysti sitten niinku, jos se on väärässä kulmassa tai muuten väärässä asennossa tuolla, niin se ei soi, kun se ei resonoi puuta vasten. Ja
sit tulee ongelmia. Mutta joskus se vaatii vähän hommaa. Sitten vaan venytetään kielet. Noin. Niin ne ei sitten enää veny tuossa jännityksessä omia aikojaan. Ja vire säilyy hienosti. Tää on kyllä ihan mahtava kepakko ollut siinäkin mielessä, että tää on kyllä niin käyttövarma vehi. Paras kaveri sellaiselle, joka ei varsinaisesti osaa edes soittaa, niin ymmärtää mua paremmin kuin joku vähän enempi vaativa kepakko. Tää on hyvä. Roppakaupalla kesäisiä terveisiä tätä Lopelta. Tässä sitä valmistaudutaan pikkuhiljaa viikonlopun rientoihin ja ihan pitää kuulkaa kiittää niistä lukuisista onnitteluista, mitä on tullut vanhenemisen johdosta. Kiitos oikein paljon ja kaikille ihan älyttömän mukavaa juhannusta. Nyt se alkaa, muistakaa sitten olla varovasti vesillä ja notkeasti nuotiolla. Ei muuta kuin hauskaa juhannusta ja mukavaa viikonloppua. Tästä se lähtee. Meidän matka juhannusviikonlopun rientoihin alkoi perinteiseen tapaan huoltoaseman kautta, eli takki täyteen ja sitten reissuun. Pojat tuli taas tuohon Lopelle ja siitä sitten lähdettiin punnertaan liikenteeseen. Aika usein monena vuonna ollaan oikein tunnelmallisella kesälavalla, mutta tänään ollaankin sitten Kuopiossa Rauhanlahdessa. Siinä ei ole todellakaan mitään vikaa mennä sinne, koska paikka on oikein loistava ja siellä on hienoa porukkaa töissä, että siellä viihtyy kyllä, että siellä on niin kuin mukava käydä. Että niin kuin ihan kuitenkin perinteisiä tansseja ollaan menossa pitää ja niin, tässä on nyt muutama tunti on ajeltu ja kelit kun on kohdillaan. Aika monena juhannuksena on ollut ihan järkyn kylmä, mutta nythän tuolla on niin parikymmentä astetta lämmintä, mutta kauhea tuuli tuntuu, että tää rinterikin punnertaa tonne ojaa heti kun pelto aukeaa tulee. Mutta eipä tässä. Ihmetellään lisää. Näin sitä aletaan tulee perille. On tämäkin matka taitettu ja ollaan nyt siis täällä Rauhalahdessa. Hyvät matkustajat, laskeudumme juuri. Haluaako joku mennä katsoa, että takaovi on auki? Joo, mä Oikeet ihmiset, ei tätä pystykään kääntämään tuolla. Oikeet ihmiset menee tuosta ovesta. Me mennään tuolta takaovesta, totta kai. Takaovi on meidän juttu. Pertsä menee alaa räppänä, niin päästään roudaamaan. Ja sitten vaan tantsu pystyy. Kuopio ja Rauhalahti meni oikein mukavasti. Siellä oli paljon jengiä ja ei se oikeastaan haitannut yhtään, ettei oltukaan niinku kesälavalla, vaan ravintolatunnelmissa. Ja hauskaahan se oli. Ihmisiä oli paljon ja tuntuvat tykkäävän ja nyt sitten vaan kuulkaa uusin silmin kohti seikkailuja. Meillä on muutaman tunnin ajo tässä taas edessä. Mennään Merikarvialle. Se on Pasi Hoteisiin Lompsis. Täällä sitä ollaan juhannusta viettämässä Pasin kahvilassa Merikarvialla. Ihan loistava paikka. Vaikka maisemat on kohillaan ja täällä on tällaista niinku festarimeininkiä. Pojat siellä soittelee innokkaimpina
Mäkin meen kohta. Kivalta näyttää. Paikka on kyllä hieno. Nonni, näin se on vaan aamu jo pitkällä, kun ollaan taas kotona ja pojat on päässyt jatkaa matkaansa. Ajattelin, että niin kun Arsilla on pitkä matka kotiin ja totta kai haluaa äkkiä sinne päästäkin, niin ajoin sitten sen Merikarvian reissun koko matkan tänne, että pojat saa levätä ja nyt voi sanoa, että niinku vähän otti tiukille ja itsekin on ihan valmis jo kääntyy unten maille. Hassua vaan mennä nukkumaan, kun on valosaa ja on aamu, mutta näin se vaan menee. Kiitos kaikille juhannuksen viettäjille. Menipä mukavasti. Ei nähty kokkoa, mutta lämmintä oli. Aivan yhtä lailla. Thanks. Palataan taas. Hei, tässä kaikki tällä kertaa. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan ensi kerralla.